matkalla erikoiskosmetologia ja kosmetologien risteilylle Tallinnaan. Edessä ihana päivä merellä mun kollegan kanssa, jonka aikanaan koulutin kosmetologiksi meillä Hyvän Olonaitossa. Ja hän oli meillä aikoinaan työssäopissa, ihana Larissa, ja jäätiin ystäviksi. Ja nyt me lähdetään vähän seikkailemaan Tallinnaan. Ihana kollegoina nykyään touhuta kaikkea ja osallistua kaikkiin tämmöisiin kivoihin reissuihin. Nyt täällä Iittalassa junaa odottelen ja Larissa hyppää matkalta kyytiin ja sit kohti satamaa. Valmiina lähtöön. Ja. Hyvinkin nopeasti. Ja Fire and Icein lisäksi Isklinkalilla on muitakin hoitoja. Meillä on 6 erilaista hoitoa. Ja nämä kaikki hoidot pystytte siellä hoitolassa räätälöimään eri aikarajoihin. Tämä menee sillä, että toiset tykkää tehdä esimerkiksi hierontaa, toiset asiakkaat haluaa, että hierotaan, niin näitä pystyy räätälöimään. Isklinkalilla itsessään ei ole mitään esimerkiksi hierontaprotokollaa, mitä käytetään. Ja hello Tallinna, kohta vanhassa kaupungissa. Kiertueella tai viinitiloilla. Joo. Piti. Mun täytyy sanoa, että kaikki ne matkat, mitä mä oon saanut työn puolesta käydä läpi, ne on ollut niin hienoja.习惯性的，在我们在那里，妈妈给你买好吃的。